Onko Iida? Jos mä vedän 25 skilliä tästä, niin paljon saa? Ai, no, mihin me ländetään sanonut päin? No, tonne noin. Kriisikrope. No, jos saa 25 skilliä ilman, että mun kille ei lasketa, niin saat 100 sen. 100 euroa? Joo. Ai vannot? Joo. Ok, bet. Pitää alkaa tryhiä, vittu. Et sä tuu saamaan. Mä löysin chugin. Ai vittu. Onko chatti 25 kyllä? Haluatko chugin? Joo, anna. Mun tasa 25 kyllä, vittu. Hei, miks mä autan sua? Mä oon sun vedättävä ite. Mä olen vähän tyhmä. Mä olen vähän tyhmä teko rehellä. Mä löysin sen tää ison shieldin. Joku on tässä. Voisin vaan ottaa sun legit kuolla, niin mä saat ainakaan sillä skilleen. Riftasit sä? Joku riftas tossa. Täällä on vihu. Aika paljonkin. Täälläkin on. No älä vittu stiila mun killiin, bro, ei niin. Se ei saa stiilustusta! Sätti, se ei saa stiilustusta! Kato, sä vetä vaan sille yks iskulla, kahdella! Wow, you are so good player! Onko mulla 3 killia? Tää on ihan legit mahdollinen. Lisää vielä! Okei, tää on se, että ihan mahdollinen 25 killiä. Ihan rehellisesti. Siis tää alku ei vois voinut mennä yhtään paremmin. Mulki on 2. Oho, sulla on 2 killia! Mitä varaa? Täällä riiputat. Mä saan täältä ihan ilmeisesti 2 killia uudelleen. Legit, tää ei... Mitä toi teki, chatti? Ilmanen killi! Ei se haittaa moi ollenkaan. Miten me asun tohon? Mitä helvet? Mitä toi? Shit on! Okei, tää on chatti legit 25 killiä. Tää on 25 killiä legit. Ei. Mitä? Tää on yhtä botti kuin Iida. Tää on helvettiä. Tää mä ilmasin 100 euroa. Oikeesti? Mä ilmasin 100 euroa koskaan. Tää on helvettiä. Sä myös sit oikeet laidaa tämmöset. Siis en mä mene ees hakee sun korttia vielä, koska kyllä mä oon aina kautta ilmasin. Hei oikeesti. Oi! Mitä? Mä oon niin hullu. Sairas. Myönnä. Naps! 25. Okei, okay, mä oon 10 killia. Mun kortti. Aika, mä haen ihan just. Mä tulla stiilaa nää noobit. Noobit. Okei, okay, mulla on singaa kaikki. Okei, tää on maailman ilmaisen peli. Siitäkin vetää vihuu. Noniin. Oh my fucking god. Oh shit on. Spasi jollakin, mä saan spasin itellä. Mä paljon mä ilmasin 200 euroa. Elä vittu lähet karkuun vittu pd. Inhoon tällasii. Mikä järki tässä tosti oli? Mitä? Mitä vittuu toi tekee?
Mä en saa sun kortti. Tuollakin olis vihuja! Oikeesti saat sä mun kortin. Et sä vittu lähe karkuun, legi! Sä et elä viitti! Oh my day. Saat oikeastaan mun korttiin. Totta kai mä saan, mutta mitä vittu, mä haluun saattu killin kyllä ihan ekaksi. Mistä vitusta? Voi kuulta, missä pääsin sun tässä rotta! Okei, sä pitää katsoa. Anna sulle! Se on mun ases, kuuluu mulle. Jep. Jep, niin kuuluu. Ritmuura. Okei, puhat likee tähän videolle, niin me tehdään Iidan kanssa kolmannes video. Vai mitä, Iida? Joo. Onko 1000 likee? Todellakin. Helppo 1000. Helppo 1000 likee. Mä lähden puskeen kyllä nyt. Joo. Herää! Et sä vittu! Okei, mä voin ilmasin legit. Tää on maailman ilmasin peli. Mitä vittu te teette? Maailman ilmasin raha koskaan. Tää tuntuu oikeesti. Sä missään shieldiin. Onhan tässä. Ei oo. Täällä on näitä sieniä vedä noin. Sä vedit ne. Mun tappu, älä yritä. Joo, et varmaan vie. Vittu vie mun killiin. Ei! Ei sä vie sitä! Rotta, mikä on rotta! Hyvä. Mä tuun silti saamaan tästä kyllä vittu. Ihan varmaan tuun saamaan. Ouu, mä lipsahin melkein. Sen kun stiilaisin, mä oisin ollu oikeesti vitu vihan. Ouu, kun mä olin snipaamas sitä. Kiva. No jep, niinhän sä olit, älä selit. Olin oikeesti. Oh, tähtäsit sä siihen jo? Joo. Ei, vittu onneks kävi hyvä tuu. Miks sä seuraat? Mä voit sä lopettaa mun seuraamisen. Ei. Legit. Ei täältä ainakaan. Ei vitus täältä ainakaan. Aaaa, et sä saisit tapettua sinne! Oikeesti! Täällä on Viki ja Mine, tuu hakee. Sen verran voi ottaa. Tuolla. Nice! Herää vittu! En mä tuu saamaan tästä sitä pe... Unlucky. Joo, mä en saa sitä ees enää. Tässä on nää 3 pelaajaa vittu. 4 pelaajaa meidän lisää. Oi vittu. Toinen laama, mitä mä näen? Voi vittu, mä ärsyttää legit. Miten yhtäkkiä kuule noin paljon jengiä legit? Vittu rahat vittu. Oi vittu, ja vielä tää tästä näin vittu. Otin damaget tosta. Onko, voitatko noin yksi? Joo. Onko, mä haluun nähdä tän. Voi helvetti. Mä oon nähnyt, että sä voitat nyt. Uumarit, paljon näillä on näitä. Vittu sen naura. Siis sä... Oikeesti. Tää helvetti, sä trollaat mun peliä. Noniin. Mä autoin sua, ne on ihan lomea. Älä viitti! Noniin, kuule. Oikeesti! Sä et auta!
Ei vittu, mä kuolen itekin. Niin kuolet, me osaa pelaa. Jep, niin osaa pelaa. Onko mitä ei saa, jos voitata? Okei, jos sä voitat tän matsin. Oi vittu! 150 euroa! Joo. Oi vittuna rottia sä! €150 ois voidanta. Joo. Ok, vittu, bet! Ei kannata kuolla. Ok, mä käyn farmaa. Mä en muuten hävii tätä peliä. Sä hävisit just 150 €, mä en tuu hävii... Sitten siis, medaria. Mä en hävii mitään peliä, jos mä haluun. Varsinkin tää bubla-pelejä ei legi. Naps. Naps. Alkaa vähän pelottaa. Oi vittu, taas alkaa näette vitun paskalla rännää. Okei, okay. Sä et ei haittaa. Ei haittaa yhtään mua. Ei haittaa yhtään, sä ette muuta rännää. Tiedättekö mitä mä teen näillä? Jaa, sä tiedättekö mitä mä teen? Iida, sä kusit rahaa just. Onks täällä enää yksi? Ei, kun tässä on kaksi. Tiedätkö mitä mä teen näillä? Mä voin tota legit vielä. Kato tätäkin hönöä. Kato tätä hönöä. Tää on legit. Voi vittu. Hähä, vituttaako yhtään? Onko mulla vielä toivoa? Ei oo, kato mulla on sinko. Mä voin tehdä vaan näin. What is? Oh shit on bro! Ai vittu! Ai! Onko tää tyyt luo, kun kyllä pelottaa? Voi vittu! Oliko Vertti... 150 € mulle! Oliko Vertti 150 tommonen? No ei kyllä ollu. Okay. Laitapa mulla 150. Tää peli. Laita mulla 150. Joo, no mä laitan heti. Mä venailen täällä. Mä aina venailen puhelin. Mä näytän videollekin. Muistakaa kaikille, että koodi arskaa kahdella loppu iten soppii ja tilakkaa kanavasta uusia ja pistäkää like videolle. Älä liikkaa mun puhelinnumeroa. Joo, ennen. Mä en halua mitään soittaa. Tupla-V-pelichatti. Siinä oli. Kiitos kun katsoit video, muista laittaa like ja tilata kanava ja käy laittaa koodi arskaa iten soppii.